moi. Kuten kaikki viimeistään näinä päivinä on nähnyt, Ukraina tarvitsee Amerikalta ja Euroopalta lisää taloudellista ja sotilaallista tukea. Euroopan unionissa näyttää siltä, että Unkari pystyy estämään 50 miljardin euron taloudellisen tuen Ukrainalle. Onko Unkarin Orban jokin Putinin puudeli? En tiedä. Mutta niin tai näin, niin Euroopan unionin tai itse asiassa 26 muun jäsenmaan on tavalla tai toisella sivuutettava Unkari ja annettava Ukrainalle lisää taloudellista ja sotilaallista apua ja tukea. Sivumennen sanoen, Etelä-Amerikassa taas yksi kommunistidiktaattori eli Venezuelan Maduro on uhkaamassa hyökätä naapurimaahan ja uhkaamassa vallata sen. Näitä kommunistidiktaattoreita on valitettavasti eri puolilla maailmaa, Pohjois-Koreassa, Kiinassa, no Venäjälläkin, ja he uhkaavat maailman rauhaa. Putinille sopisi loistavasti se, että siellä Yhdysvaltain takapihalla Etelä-Amerikassa syttyisi taas yksi uusi konflikti, joka veisi huomiota Ukrainalta. Eilen torstaina nähtiin täällä Suomessa poikkeuksellisen laaja poliittinen lakko. Satojen tuhansien tavallisten suomalaisten yrittäjien ja palkansaajien elämää ja arkea vaikeutettiin ja maalle aiheutettiin yli 100 miljoonan euron vahingot. Pahinta on se, että tämä hallituksen ja eduskunnan painostaminen lakkoilemalla osoittaa halveksuntaa meidän demokraattista järjestelmää kohtaan. Ei näiden ammattiliittojen, SAK-laisten liittojen ja eräiden muidenkin liittojen, ei niiden tarvitse hyväksyä hallituksen talouspolitiikkaa tai hallituksen työelämäuudistuksia. Ei tarvitse. Niiden tarvitsee hyväksyä vain se, että Suomi on parlamentaarinen demokratia, jossa yksi henkilö, yksi ääni periaatteella valitaan eduskunta ja lainsäädäntövalta kuuluu hallitukselle ja kansanvalitsemalle eduskunnalle. Tämä näiden pitäisi hyväksyä, ei eduskunnan ja hallituksen politiikkaa, elleivät halua. Eilen, kun oli tämä poliittisten lakkojen päivä, täällä eduskunnassa aihetta koskevassa keskustelussa oli mielestäni yksi erityisen huolestuttava piirre. Nimittäin vasemmiston edustajat, lähinnä Vasemmistoliiton ja demareiden puhujat, selittivät, että tarvitaan ammattiyhdistysliikettä estämään eduskuntaa ja hallitusta tekemästä näitä päätöksiä, koska perussuomalaiset ovat pettäneet vaalilupauksessa, koska hallitus ja eduskunta muka tekevät nyt sellaista politiikkaa, joka ei vastaakaan äänestäjien tahtoa, koska ammattiyhdistysliikkeen pitää korjata hallituksen väärää politiikkaa. Kun tällaisia argumentteja käytettiin, niin minulle tuli mieleen nämä sotilasvallankaappaukset nykyään Afrikassa, aikaisemmin paljon Etelä-Amerikassa, joissa nämä kenraalit kaapatessaan vallan tai everstit usein sanoivat, että meidän pitää ottaa valta, koska nämä kansan valitsemat parlamentit täällä, niin ne tekevät väärää politiikkaa, ne pettävät kansalle antamansa lupaukset, eivätkä tee oikeita päätöksiä. Toinen hyvin huolestuttava piirre tätä lakkoliikettä koskevassa keskustelussa ilmenee parista eilen julkaistusta SAK-laisen ammattiyhdistysliikkeen kirjoituksesta. Nimittäin SAK:n puheenjohtaja Jarkko Eloranta kirjoitti eilen torstaina blogissaan seuraavaa, sitaatti.
osoitamme hallitukselle, että työntekijöiden oikeutettu suuttumus ei mene pois vaikenemalla ja sivuuttamalla. Seuraavat toimet saattavat olla aiempaa kovempia ja mahdollisesti myös pitkäkestoisempia. Ja Teollisuusliiton varapuheenjohtaja Turja Lehtonen sanoi samasta aiheesta Kansanuutisissa eilen seuraavaa, sitaatti. On selvää, ettei tämä jää meidän osaltamme tähän. Toimet vain kovenemat. En tiedä sitten, missä vaiheessa Suomi seisoo viikon tai seisooko kaksi. Ei tämä tähän päivään loppunut. Piste ja sitaatti kiinni. Eli minun mielestäni tässä on jo vähän tämmöistä gangsterimaista kiristämistä, kun ammattiyhdistysliikkeen, SAK:laisen ammattiyhdistysliikkeen johtohenkilöt antavat ymmärtää, että ellei hallitus ja eduskunta taivu tekemään sitä, mitä he haluavat, niin he pakottavat hallituksen ja eduskunnan tahtoonsa laittamalla koko maan seisomaan ja pitkäksi aikaa. Aikamoista. Sitten viikon kootut naurettavuudet. Suomessa korkein oikeus päätti, että natsia ja ilmeistä sotarikollista, eli Jan Petrovskia alias Vojislav Tordenia, ei voida luovuttaa Ukrainaan, jossa tutkittaisiin hänen Itä-Ukrainassa tekemiä sotarikoksia, koska kuulemma Ukrainan vankilaolot eivät ole riittävän inhimillisiä häntä kohtaan. Ajatelkaa, nyt tänään perjantaina näyttää siltä, että tämän natsin rikokset, joilla ei ole mitään tekemistä Suomen kanssa, joita ei ole tehty Suomessa, jonka tekijä ei ole suomalainen, tutkitaankin Suomessa ja varmaan sitten kärsitään tuomiotkin Suomessa. Siis miljoonia tullaan käyttämään siihen, että tutkitaan jotain rikosta, joka meille ei mitenkään kuulu. Tulee mieleen tämä Basaramban keissi siellä Ruandassa ja oli yksi toinenkin vastaava keissi. Miljoonia menee siihen, kun meni siihen, kun käräjäoikeus ja hovioikeus reissasi pitkin Afrikkaa tutkimassa näitä rikoksia. Siis aivan naurettavaa. Toinen naurettavuus. Nimittäin Katariina Souri teki taulun, johon hän maalasi tämmöisen saamelaishahmon, ja siitäkö sitten nousi meteli. Nimittäin se kuulema on kulttuurista omimista, että Katariina Souri maalaa saamelaistaulun kysymättä saamelaisilta tai neuvottelematta tai jotain heidän kanssaan. Ja nyt, kun sitten Lux Helsinki kuitenkin päätti, että taulu saa osallistua tähän näyttelyyn osana Sourin teossarjaa, niin sitten tämä Lux Helsingin taiteellinen johtaja, mikä se hänen nimi nyt olikaan, hänen nimensä oli Juha Rouhikoski, niin hän sanoi seuraavaa sitaatti. Oma virheeni kuratointiprosessissa oli se, etten siinä vaiheessa nähnyt tarpeelliseksi pyytää projektiin vähemmistöasiantuntijan apua. Tästä olen pahoillani ja pyydän sitä anteeksi. Naurettavaa. Jos on joku vähemmistön edustaja taulussa, saamelainen, juutalainen, tataari, romaani, suomenruotsainen, niin pitääkö sinä sitten pyytää jotain näiden vähemmistöjen edustajaa asiantuntijaksi, että minkä näköinen tämä tyyppi saa siinä taulussa olla? Siis tämä kulttuurisen omimisen konsepti on niin typerä ja naurettava kuin olla ja voi, kun ei ole, niin kuin tässäkään ei ollut kyse siitä, että jollain loukkaavalla, ilkeällä tavalla tätä vähemmistön edustajaa pyrittäisi esittämään. Että tällaista tällä viikolla, mutta ei nyt sitten muuta. Moikkaa!